Täällä päätyy kohta maalia vaille. Sitten olisi tulossa tuohon ne koristetikkaat. Semmoiset puiset. Ne oli täällä talossa, kun mä tän ostin. Ne oli tän pihavajan katolla luultavasti ollut. Että päästy siellä piipulla käymään sitten. Maalasin ne keltaiseksi. Tuohon sitten kiinnikkeellä kiinni. Tää on mun maalauspukki aika korkea, mutta tohon asti vaan yletty. Sitten kun lähden tonne ylöspäin, niin sit pitää olla kyllä kunnon telineet. Tosi kiva, jos sais viikonlopun aikana sitten tuohon vielä nuo tikkaat paikalle.